Niin, ja tervetuloa mukaan tänne U-Studion messukeskus special lähetykseen. Voisiko sanoa näin, koska siis täällä on tällä hetkellä ihan mieletön meininki ja varmaan 1000 näyttelijä asettaja urheilulehti on yksi niistä ja tekno soi taustalla, meininki on hurjaa, mutta sitä se on myös ensi viikonloppuna SM-liigassa, kun Semir Ben Amor, jokereiden kohuhyökkää, tekee paluun SM-liigan kaukaloihin. Siinä on kuitenkin nyt 18 ottelun pelikielto alla, niin ensinnäkin jos lähdetään nyt siitä liikenteeseen, että Ben Amor on maksanut kovan hinnan siitä, mitä tapahtui syyskuussa, niin oliko se ylimitoitettu reagointi ja minkä takia jokerin valmennusta ei vedetty samaa pelikieltoa? No kyllä se mun mielestä oli ehdottomasti liian pitkä 18 ottelun kakku ja se täytyy nimenomaan suhteuttaa siihen, että mitä valmentajat sai. Ja Ben Amorina oli pakko toteuttaa, tehdä työtä käskettyä ja siinä mielessä tämä mun mielestä ei ollut millään lailla linjassa. Että ehkä Ben Amorilta pikkusen kakkua pois ja ehkä coachille hieman lisää, mutta se on verinen vääryys, että pelaaja maksaa sen hinnan, että hän tekee sitä työtä, mitä hänet käsketään tehdä. Ja ylipäätään se, että Ben Amor sai jopa 10 peliä, yli kaksinkertaisen pelikielon valmentajien nähden, koska kuitenkin se käskyketju sieltä ylhäältä alaspäin oli täysin sitä ei voi tulkita mitenkään muuten kuin, että siinä oli selkeät ohjeet ja Ben Amor vaan toteutti omaa työtä ja sitä, mistä hänelle kuitenkin maksetaan palkkaa 55 000 € vuodessa, niin kuin verotiedot antoi julki. Se periaatteessa Ben Amor, minkälaiseen myllytyksen keskelle hän joutui tavallaan niin kuin jääkiekon paheksujen alttarilla, niin se meni yli. Ja se moralisointi, se, että ne samat ihmiset tuulettaa siellä katsomassa tappeluita, niin ne sitten oli paheksumassa tämmöistä, että uskaltaako enää tuoda lapsia enää jääkiekkoitteluihin mukaan, niin se meni yli. Kyllä. Mutta se, mitä mä pidän hyvänä tässä, niin tavallaan vaikka siinä on vielä koko tapaus on vielä sitä syyttäjä miettiä, että tuleeko syytteitä ja muuta, ja se tapaus on sinänsä vielä auki, mutta mä arvostan sitä jokereiden taholta ja Jarmo Kekäläisen taholta, että hän tavallaan pitää siitä omasta perheestään kaikissa oloissa huolen, että Kekäläinen ei ole missään vaiheessa lähtenyt armostelemaan näitä ovia, ja nyt mä odotan ja todella haluan nähdä, että Ben Amor pelaa, koska silloin tavallaan se on niin kuin sisäisesti se asia käsitelty ja elämä jatkuu siltä osin, että siihen ei saa mennä, että tavallaan, että kun seura on sotkeutunut tähän jupakkaan, niin sitten tavallaan seura ei saa ulkoistaa ja syyttää ketään määrän sen enempää. Ongelmahan olisi ollut se, jos Ben Amor ei olisi toteuttanut oletettua käskyä, hän ei olisi mennyt tekemään näitä toimenpiteitä jäälle. Yhtäkkiä olisi tullut epäluottamus valmennuksen kanssa. Valmennus olisi sanonut ehkä Kekäläisen, että ei tämä nyt ihan ole balanssissa tämä meidän luottamussuhde Ben Amorin kanssa. Olisi tullut komennus K-Vantaaseen ja olisi alkanut sitä kautta niinku, tavallaan vilttiketjun roolia ja näin poispäin. Mun mielestä nyt myös jokerin valmentajien pitäisi osoittaa tiettyä veljellisyyttä Ben Amorin kohtaan, nostaa suoraan vähintään sama rooli, missä hän oli, suoraan siihen pelaavaan, rikkovaan, tärkeäseen rooliin, mutta siten, että se Ben Amor ei pelaajatyyppinä eikä niinku pelaajaprofiilina ota askeltakaan taaksepäin. Kaikki taklaukset loppuun asti, samanlainen tavallaan raivohullu pelaaja pitää näkyä edelleen siellä kaukalossa. Ja mä tiedän sen, kun hän menee Raumalla kentällä ekan kerran. Mä tiedän, että hän saa luokatonta huutelua osakseen sieltä katsomosta, mutta hän ei voi ottaa yhtään taka-askelta, vaan nyt pitää pelata kovaa rehellistä lätkää ja antaa oikeastaan näyttää se, että mitä se tapahtuu siellä jäällä. Kyllä, se on näin. Ja tietysti se on, pelaajan lohtu on se, että ei se niitä yksittäisiä huutoja sieltä katsomosta onneksi kuule, mutta tietysti semmoisen ison kohun kuulee siitä, että kun saa kiekon ja sitten olisi isommassa siinä puhua ja näin, mutta että palaan vielä siihen, että jokerit on ikään kuin esittänyt ulospäin sellaista, että mitään rikollista ei ole tapahtunut. Niin. Näin, kun tämä tie on valittu, niin se pitää viedä loppuun asti. Ja osana sitä on tämä Ben Amor ihan normaali palauttaminen niin kuin kokoonpaan. Juuri näin, eikä sitä koskaan tullutkaan mitään ilman Jarmo Kekäläisen vahvaa työtä. Ei. Mutta elikkä siis toisin sanoen Ben Amor hyppää askiin nyt sitten Raumalla. Lauantaina täällä tuli itse asiassa katsomaan vähän jokerifanejakin tällä hetkellä. Täytyy vissiin lopettaa tämä lähetys näiltä osin tähän, mutta tosissaan älkää syytelkö Ben Amoria. Hän on kakkunsa maksanut ja pelikieltonsa istunut, joten ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa.